Tervetuloa webinaariin kuulemaan ajankohtaisia tuloksia maahanmuuttajataustaisille naisille suunnatusta uimataitoa ja vesiliikuntaa koskevasta kyselystä sekä haastatteluista. Lisäksi esittelemme monikielisen vesiturvallisuuskampanjan, jonka tavoitteena on edistää maahanmuuttajaperheiden turvallista liikkumista vesillä. Webinaarin järjestävät Monikulttuurinen liikuntaliitto FIMU ry:n Pinnalla-hanke ja Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitto. Minun nimeni on Riitta Latvio ja edustan Pinnalla-hanketta. Pinnalla-hanke on opetus- ja kulttuuriministeriön ja yksityisten säätiöiden rahoittama kehityshanke, jonka tavoitteena on edistää naisille eriytettyjä vesiliikuntamahdollisuuksia ja niiden saatavuutta valtakunnallisesti. Hanke pyrkii parantamaan sekä julkisten liikuntapalveluiden että järjestökentän valmiuksia tarjota naisille ja tytöille suunnattuja vesiliikuntapalveluita sekä lisäämään tietoisuutta ja hyviä käytäntöjä niiden toteuttamisessa. FIMUn kohderyhmänä on maahanmuuttaneet ja on erityisesti maahanmuuttaneet ja maahanmuuttajataustaiset naiset ja tytöt. Ja Krisse. Joo. Eli lämpimästi tervetuloa myös mun puolesta. Mä oon siis Kristiina Heinonen Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitosta, tuttavallisemmin SUHista. Ja teille ehkä, jos SUH ei ole tuttu kaikille linjoilla oleville, niin ihan muutamalla sanalla avaat ehkä vähän mitä me tehdään. Eli käytännössä tänä vuonna täytetään 70 vuotta ja sen ajan ollaan sitten oltu tämmöinen koulutus- ja valistusorganisaatio, joka sitten kouluttaa tuonne uimahalli- ja uimarantakentälle ammattilaisia ja sitten sen lisäksi vaikutetaan ja viestitään vahvasti sitten tämmöisen turvallisen vesillä, veden äärellä ja jäällä liikkumisen puolesta. Ja meillä on 11 valtakunnallista jäsenjärjestöä, heidän kanssa tehdään yhteistyötä, mutta sitten paljon myöskin varmaan linjoilla on muitakin meidän tämmöisiä yhteistyökumppaneita, eli uimahalleja, kuntien liikuntatoimia, alaoppilaitoksia, viranomaisia ja sitten muita tämmöisiä sidosryhmiä, kenen kanssa tehdään työtä. Ja yksi meidän tämmöinen tietyllä tavalla työn ytimessä tai tavoitteena onkin sitten, että jokainen Suomessa asuva osaisi uida ja sitten olisi riittävät tiedot ja taidot siihen, että pystyy sitten tarvittaessa itsensä tai toisen pelastamaan sieltä veden varasta. Ja sitten ennen kaikkea tämä on meidän mielestä tämmöinen yhdenvertaisuuskysymys myöskin, eli kaikilla pitäisi olla tämä mahdollisuus. Ja muutenkin meidän tämmöinen yksi arvo on, että tehdään yhdessä ja uskotaan, että just tämmöisen yhteistyön kautta voidaan sitten mahdollistaa se, että yhä useammalla on sitten mahdollisuus oppia uimaan ja saada tämmöinen turvallinen suhde siihen veteen. Ja sitten niin kuin myöskin niin kuin sanoin tuossa, niin toimii siellä tietyllä tavalla nauttii näistä meidän mahtavista olosuhteista, mitä Suomessa on. Ja me on useamman vuoden ajan tehty FIMUn kanssa erittäin hyvää yhteistyötä, tämän erityisesti just niin kuin miten Riitta tuossa kuvasi tyttöjen ja naisten vesiliikuntamahdollisuuksien lisäämiseksi. Me on koulutettu muun muassa huippuhienoja ammattilaisia sinne kentälle myöskin rikastuttamaan sitä kenttää ja sitten toisaalta myöskin ehkä madaltamaan sitä osallistumisen kynnystä sitten niin kuin muilta. Että siellä olisi mahdollisimman helppo tulla, että löytyisi samastuttavia uimaopettajia tai sitten niin kuin uinninvalvojia tai muita toimijoita siellä kentällä. Ja me on pitkään myöskin sit pohdittu vähän tätä, että miten sitä saavutettavuutta, tämmöisen niin kuin viestinnän saavutettavuutta voitaisiin lisätä, ja siihen me on onneksi saatu sit yksi tämmöinen Jenni ja Antti Vehuri rahaston apuraha, joka sitten nyt tässä kerrotaankin sitten webinaarin aikana vähän, että mitä sillä saadaan aikaan, mutta mä toivon, että siitä on ainakin myöskin sit laajemmin hyötyä sit tämmöisestä monikielisestä viestinnästä ja muusta, ja se lisää sitä turvallisuustietoisuutta niin kuin edelleen. Ja ehkä sitten semmoisten viime kesän ikävien tapahtumien ei sitten enää tarvitsisi välttämättä lukea tämmöisiä otsikoita, mitä esimerkiksi viime kesänä on tapahtunut. Ja nyt mä sitten toivotan, että kaikilla olisi oikein antoisa webinaari. Me tässä Riitan kanssa tätä varmaan yhdessä tässä niin kuin vähän moderoidaan tai viedään eteenpäin ja katsellaan tuolta chatista sitten esimerkiksi. Sinne kannattaa laittaa kysymyksiä ja kommentteja, voi laittaa sinne chattiin sitten esitysten jälkeen, varmasti katsotaan niitä ja nostetaan sieltä esiin sitten kysymyksiä ja muita kommentteja. Ja sitten lisäksi tässä niin sitten webinaari varmaan tallennetaan ja sitten se tallenne ja sitten ehkä myös esitykset, niin jos ne on sitten saatavissa, jaetaan kaikille jälkikäteen, niin sitten niitä pääsee sitten uudelleenkin katsomaan. Ja muistakaa vähän tässä vaikka liikuskellakin välillä, kun jos on webinaari, niin tässä on kuitenkin 1,5 tunnin aika, niin voi vaikka
vähän liikkua ja ehkä joku kuunteleekin jossakin ulkosallakin tätä, niin, mutta oikein hyvää webinaaria kaikille ja sitten sieltä taitaa seuraavaksi hypätä meidän SUHin vesiturvallisuusasiantuntija Anne Hiltunen, joka sitten tulee just tästä mun mainitsemasta hankkeesta tai monikielisestä viestinnästä ja muusta vähän nyt sitten kertomaan lisää. Ole hyvä, Anne. Kiitoksia, Kristiina. Ja tervetuloa kaikille webinaariin ja tosiaan kerron nyt tästä meidän hankkeesta. Ja tämä hankehan sai nyt oikeastaan idean aika lailla vähän vuosi sitten. Riitan tuonne Latvian Riitan kanssa soiteltiin ja pohdittiin, että mitäs asialle voitaisiin tehdä yhdessä. Ja toki se, että rahaa aina tarvitaan, kun jotakin halutaan niin kuin kehittää ja viedä eteenpäin. Ja ilman vielä oikeastaan näitä ikäviä viime kesän tapahtumia, niin ajateltiin, että lähdetään hakemaan rahoitusta, ja siinä oli jo kuitenkin ollaan jo oltu tietoisia uimataidon heikkenemisestä, niin lähdettiin sitten tuonne Jenny ja Antti Vihurille rahastoon sitten hakemaan rahoitusta, ja tässä nyt sitten saatiinkin sitten, olikohan nyt loka-marraskuun vaihde, sitten saatiin tietää siinä, että saamme sitten tähän hankkeeseen sitten rahaa. Minä tosiaan olen siis Hiltusen Anne, toimin siis Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitossa vesiturvallisuusasiantuntijana ja tehnyt pitkän uran täällä sitten SUHin roolissa. Ja vesiturvallisuus, uimataito, kaikki on niin kuin lähellä sydäntä, niin sen takia olen sitten tässäkin tänään teille kertomassa aiheesta. Ja maahanmuuttajien uintiturvallisuus, ja niin kuin jo monessa otteessa jo mainittiinkin siitä, että kosketti aika paljonkin tässä, mutta että aina, että onpa maahanmuuttaja, mutta hukkumisten ennaltaehkäisy ja on niin kuin tärkeää työtä, ja että meidänkin pitää omalla tavallaan pitää siitä myös ääntä, että aihe pysyy sitten niin kuin mielessä. Ja se, että miksi vesiturvallisuus sitten kuuluu myös kotoutumiseen, niin ajatellaan myös sitä, että Suomi on aika pitkä maa. Meillä on paljon täällä vesistöjä. Ehkä se vapaa-aikakin tietyllä lailla sit varsinkin kesäaikaan, että mennään sinne uimarannalle viettämään aikaa. Toki meillä on niin kuin sääolosuhteet sitten hyvin erilaiset, että sitten myös mietitään, että meillä on myös talviaika, että sitten voidaan liikkua paljon jäillä. Meillä on uimahalliverkostot tosi hyvät, ja se, että niin kuin tämmöinen vesiympäristöt tarjoaa sitten niin kuin tämmöiset laajat virkistys- ja niin kuin tuottaa tavallaan, tarvitaan myös tämmöistä turvallisuutta sitten myös tämän veden äärelle. Ja sen verran, että mä olen ollut myös tuolla Tukes-taustaa, eli on tämmöistä ylitarkastajan taustaakin tuolta, niin sielläkin aika pitkälle määritellään, että se vesi on vaarallinen elementti myös niin kuin kuluttajapalveluissa, niin se pitää ajatus aina muistaa, että niin ihana elementti kuin se on, niin se on myös vaarallinen, ja sitä pitää tietyllä lailla kunnioittaa, ja pitää olla niin kuin omat tiedot ja asenteet ja taitoa myös siihen veden äärelle, kun siellä vietetään aikaa. Ja sen takia just niin kuin Suomen olosuhteet tarjoaa paljon sitä niin kuin mahdollisuuksia, mutta myös niitä riskejä sitten siinä meidän elinympäristössä. Ja se, mikä meillä niin kuin tuossa alusta vasti jo sanoinkin, niin hankkeen tarkoituksena on sitten lähteä edistämään niin kuin maahanmuuttajien perheiden turvallisuutta, osallisuutta ja sitä kotoutumista. Ja sitten tarkoituksena on, että tuodaan yhteen sitä turvallisuusosaamista eri järjestöjen kautta ja kulttuurisesti sitten saavutettavaa viestintää. Ja puhutaan myös tietyllä lailla ehkä kampanjastakin, mutta ajattelen myös sen niinkin, että tämän myös niin kuin hankkeen tarkoitus, että niin kuin sanoin tuossa, että ollaan tietyllä lailla alkuvaiheessa tämän kampanjan tai hankkeen osalta, mutta myöskin niin kuin jalkauttaa sitten niin kuin konkreettisesti tuonne niin kuin järjestöihin ja yhteisöihin ja verkostoihin, että sitä tietoa saadaan sitten niin kuin vietyä eteenpäin. Ja ehkä voidaan puhua niin kuin monikielisistä yhteisöstä ja siitä, että ne voi olla myös niin kuin opiskelijoitakin, jotka on tullut tänne Suomeen, että saadaan sitten sitä saavutettavuutta myös tämänkin kautta.
Ja mitkä ne on ne keskeiset riskit siellä, että tiedostetaan, että heikko uimataito on yksi. Tullaan monesti maista, jossa ei sitä vettä ole, ei samalla tavalla ole semmoista kulttuuria niin kuin meillä täällä Suomessa on, että olisi niin kuin jo sieltä koulusta asti sitä uimaopetusta ollut tarjolla ja sitten ehkä se niin kuin, tämä vesiympäristö on niin kuin hyvin erilainen. Osakseen voi myös olla, että pelastusliivien käytön vähäisyys näkyy myöskin. Sitten on meillä myös, niin kuin puhuin, että on niin kuin vuodenajat, niin se jään ja kylmän veden riskit myös vaikuttaa siellä sitten myös aika paljon. Ja toki ne kulttuurierot sitten siinä veden äärellä, että miten siellä ollaan turvallisesti, kun ollaanpa uimarannalla tai uimahallissa. Tänä päivänä paljon puhutaan myös vesipätevyydestä, että uimataito yksistään ei riitä, vaan tarvitaan niitä tietoja, taitoja, asennetta ja sitten sitä kautta muodostetaan se käyttäytyminen. Ja monelle voi olla tämä vesipätevyysympyrä uusi juttu tai joillekin tosi tuttukin, mutta että nämä sisältää 15 erilaista taitoa ja tietoa. Ja näissä niin kuin aika pitkälle, jos mietitään tuonne oikeastaan 1:stä jopa tuonne 7, niin ne on niitä perusuimaopetusasioita, mitä siellä tulee niin kuin uimakoulussa jo opeteltua. Jolla on nyt mikki auki, niin voi laittaa vielä mykistä, kuuluu ylimääräistä ääntä, niin saako mikin kiinni? Mä mykistän kaikki. Mykistä vielä, minä katson tuosta sitten vielä, että saa omankin päälle. Näin, jatketaan. Ja sitten se, mikä niin kuin on vahvemmin niin kuin tullut, niin on nuo pelastusliivit ja sieltä sitten, että vaatteet päällä uiminen, avovesiosaaminen, eli että tullaan siihen myös niin avoveteenkin ja tavallaan siihen ympäristöön. Kuuntelin itse asiassa todella hyvän artikkelin tästä vähän aikaa sitten tämmöisestä niin kuin vesipätevyydestä ja siinä oli aika hyvin niin kuin, todettu, että tavallaan niin kuin jos mietitään autokoulua, liikenneturvallisuutta ja sä oot autokoulussa, niin sä ajat siellä tyhjällä parkkipaikalla, niin se on vähän niin kuin meidän uimahalli. Meillä on siellä uimaradat, siellä on viivat, siellä on reunat lähellä, mutta sitten se tilanne muuttuukin, kun sä menet sinne avoveteen, niin tavallaan se, että se ei olekaan enää, että sitten se onkin se huonompi talvikeli, missä sinä ajelet sit siinä vaiheessa. Eli ne olosuhteet on niin erilaiset. Niin tavallaan myös se, että sulla on sitä avovesiosaamista, sulla on ymmärrystä niistä paikallisista vaaroista, jopa siinä ihan omassa elinympäristössä. Ymmärrät, miten selviytyä riskeistä, ja osaat arvioida sitä omaa osaamista. Eli paljon myös semmoista niin kuin pohdintaakin sitä, että mihin minun taidot riittää. Niin kuin sanoin, että uima-altaassa on helppo arvioida matkaa 25 metriä, ei välttämättä riitä enää sinne avoveteen, tarvitaan. Ja sen takia me puhutaan tästä 200 metrin uimataidon määritteestäkin, että se on jo niin kuin vaativampi ja sitten se, että avovedessäkin se matkan arviointi voi olla hankalampaa. Hengenpelastustaidot tulee sinne, että osaat pelastaa itsesi, osaat pelastaa toisen. Ja sitten toki ne vesiturvallisuusasenteet ja arvot. Ja näitä just pystytään opettamaan aika pitkälle myös sillä keskustelulla. Ja jotenkin nyt ajattelen myös tämän meidän hankkeenkin kannalta, että FIMU tekee tosi tärkeää työtä siellä konkreettisesti just näiden aika pitkälle, niin kuin voisin sanoa, että 1:stä tuonne jopa ehkä 9:kin asti. Mutta nyt sitten meidänkin näkisin tämän meidän hankkeenkin tärkeänä osana, että tuodaan sitten myös tätä muutakin osaamista siihen ympärille ja saadaan sitä tietoa ja semmoista omaa pohdintaa siihen, että mikä se oma taito on. Ja niin kuin jo mainitsin, niin se, että uimataito on siis tärkeä osa sitä vesipätevyyttä, mutta me tarvitaan myös niin kuin tietoa niistä vaaroista, taitoa toimia oikein ja ymmärrystä siitä turvallisuudesta. Ja sitten kun nämä tavallaan kaikki nämä 15 vesipätevyyskohtaa on niin kuin hyvin hallussa, niin voi ja osaa toimia turvallisesti sitten vedessä, veden lähellä ja siellä jäällä. Monikieliset yhteisöt. Tällä hetkellä löytyy ihan, kun menee tuonne viisaastivesillä.fi-sivustolle, niin sieltä löytyy yläpalkista kohta monikieliset yhteisöt ja sieltä löytyy jo materiaalia ja koko ajan päivittyy sitä mukaan kun materiaalia saadaan tuotettua, niin
tänne niin kuin laitetaan. Ja tämän sivuston tarkoituksena auttaa sit Suomeen muuttaneita henkilöitä ymmärtämään sen suomalaisen vesiympäristön erityispiirteitä ja toimimaan turvallisesti veden äärellä eri tilanteissa. Ja se on selkosuomella kirjoitettu ja se on niin kuin tarkoituksena just tarjota sitten helposti ymmärrettävää visuaalista ja monikielistä materiaalia sitten myös niin kuin kaikkien teidänkin käyttöön. No, tavoitteena siellä on, niin kuin sanoinkin, niin eri kielet. Nyt on tuotettu jo jääturvallisuusmateriaalia ja voi olla, että saadaan jo tällä viikolla kaikki materiaalit jo tuonne nettisivuille. Tällä hetkellä siellä ei tätä jääturvallisuutta ole, mutta hyvällä mallilla alkaa olla meidän vihkot sitten valmiiksi sinne laitettavaksi. Ja ajatuksena on just, että vahvistaa sitä meidän niin kuin suomalaista näitä meidän vesiolosuhteita, että on se sitten kylmä vesi ja sitten se jääolosuhteet. Kannustaa siihen uimataidon oppimiseen, madaltaa kynnystä käyttää uimarantoja ja uimahalleja ja tukea sitten kotoutumisen käytännön turvallisuustiedon avulla. Ja nyt tässä itse asiassa ensi viikolla ruvetaan työstää sitten tämmöistä S2 kielimateriaalipankkia, missä sitten kun opetellaan ihan suomen kieltäkin, niin käydään tätä vesiturvallisuussanastoa ja tehdään näitä niin kuin sitä kautta myöskin sitten tutuksi tätä vesiturvallisuutta ja vesipätevyyttä ja uimataitoa. Tuossa vielä niin kuin näkyy noita sivustoa, eli kun sieltä klikkailee, niin avautuu sitten tämmöistä 4 palkkia ja nyt ollaan alustavasti lähdetty näin liikenteeseen, että siellä löytyy ne toiminta uimahallissa, siellä löytyy uimahallin säännöt ja niin kuin, näitä, että miten siellä tavallaan uimahallissa toimitaan, niin sieltä löytyy jo aika monella kielellä. Tämä on jo oikeastaan mega vanhaakin materiaalia, eli tulee uimahalliin, opas löytyy sieltä. Uimataidon tärkeydestä löytyy, näistäkin on jo olemassa olevaa materiaalia, niin nekin tiedot löytyy eri kielillä. Ja turvallisesti uimarannalla on nyt tällä hetkellä vain selkosuomeksi siellä, mutta se just rupean parhaillaan sitten tässä työstämään ja turvallisesti jäällä, niin kuin mainitsin, niin se löytyy. Et meidän kevät tuli aika vauhdilla tässä, niin jäät suli ja pitää jo ruveta keskittyä sitten tuonne tulevaan kesään. Ja jatkosuunnitelmat tässä on Riitan kanssa myös puhuttu paljon siitä, että mitä nyt on, eli ideana ja ajatuksena on vielä sitten tuottaa myös videomateriaalia ja sieltä sitten ehkä saadaan myös audio ja sitten myöskin tämmöisiä niin sanottuja jääturvallisuuslähettiläitä sitten, että lähdetään kouluttaa ja että sitten pystyy myös eri yhteisöt ja järjestötkin niin kuin saamaan sitten myös sitä tietoa omalla kielellä. Mutta tässä vaiheessa ollaan tämän hankkeen kanssa tällä hetkellä ja eteenpäin mennään kovaa vauhtia ja materiaalia koko ajan tulee, mutta että toki aina vaatii sitä työstöä ja kielenhuoltoa, että se on varmasti ymmärrettävä. Se, mitä mä nyt haluan tähän loppuun oikeastaan niin kuin sanoa, että pidetään yhdessä huolta siitä vesiturvallisuudesta, että ollaan sitten uidessa, kalastaessa tai veneellessä ja oikeastaan nämä vesiturvallisuuden tämmöiset tärkeimmät pointit, että älä mene yksin, älä ui yksin, ota aina se kaveri mukaan. Käytetään aina pelastusliivejä, kun ollaan veneessä, tai uimataidottomalla lapsellakin voi käyttää pelastusliivejä. Liikutaan lähellä rantaa laiturilla, valvotaan lapsia koko ajan ja ollaan siinä niin sanotusti kädenmitan päässä ja ollaan siellä leikkimässä lasten kanssa siellä vedessä. Ja opetellaan uimaan, opetellaan sitä vesiturvallisuutta ja sitten toki niin kuin se älä juo alkoholia, eli se alkoholi näyttelee varsinkin meidän suomalaisessa kulttuurissa aika isona osana myöskin noissa hukkumiskuolemissa. Minä kiitän tässä vaiheessa ja annanko sitten Riitalle kapulan. Tai tulee tässä vaiheessa kysymyksiä, mitenkä edetään? Ajattelin samaa ehdottaa, tai sitten ainakin tässä on paneelikeskustelussa voi myös tästä hankkeesta ja kampanjasta keskustella ja kysyä ja voidaan siinäkin vielä jutella näistä yhteistyömahdollisuuksista eri tahojen kanssa ja niin poispäin. Jos ei tässä vaiheessa tule, niin mä voisin jatkaa nyt sitten tuolla Pinala-hankkeen osuudella tästä maahanmuuttajataustaisten naisten
uimataitoselvityksestä, kun mä saan nyt vaan tämän jaettua tämän esitykseni. Tuleeko näkösälle? Mä taisin kyllä laittaa jotain muuta tuohon päälle. Ei, nyt tulee. Kyllä nyt se tuli, se vaan otti hetken aikaa. Niin nyt se vielä sitten esitysmoodiin. Niin Joo. Tässä näkyy. No niin, eli tässä selvityksessä on ollut mukana FIMUn lisäksi Jyväskylän yliopisto. Eli meillä on ollut korkeakouluharjoittelija Ira Koivusalo Jyväskylän yliopistosta, joka on ollut mukana tämän selvityksen toteutuksessa ja kantanut sitä aineiston keräämisestä päävastuuta. Ja toteutettiin tämä selvitys sekä kyselyllä että yksilöhaastatteluilla. Ja kysely lähetettiin tai jaettiin syksyllä lokakuun puolivälistä marraskuun alkuun. Ja tämä on toteutettu 4 eri kielellä: suomi, englanti, arabia, farsi, ja lähetetty eteenpäin, jaettu noin 250 organisaation kautta, mukana maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuusjärjestöjä ja sitten kuntien, kaupunkien International House-toimijoita. Ja sitten tämä on lisäksi jaettu hankkeen sosiaalisen median kautta Instagramissa, Facebookissa ja sitten meidän WhatsApp-ryhmissä eteenpäin naisille. Ja saatiin kyselyyn 572 vastausta ja kohderyhmä oli aikuiset naiset, joten muutama alle 18-vuotiaista rajattiin pois analyysistä, jolloin jäi sitten 563 vastausta. Sen lisäksi sitten toteutettiin marraskuun alussa niin 12 haastattelua, jossa tämän kyselyn osallistujista rekrytoitiin haastateltavia sillä lailla, että saattoi, jos halusi osallistua, niin erillisestä linkistä sitten avautui lomake, johon saattoi jättää yhteystietonsa. Ja näistä ilmoittautuneista niin valittiin eri-ikäisiä ja eri puolella Suomea asuvia naisia, joilla oli vaihteleva uimataito. Ja nämä haastattelut tosiaan suoritettiin sitten Teamsissa ja aineisto anonymisoitiin ja käsiteltiin tietosuojavaatimusten mukaisesti. Siinä taulukossa on näitä vähän taustoja, että missä päin asuivat Suomessa naiset ja mikä on ollut synnyinmaa. Ja yksi Suomessa syntynyt myös maahanmuuttajataustainen ja loput sitten maahanmuuttaneita naisia. Lasten määrä, koska kysyttiin myös perheiden lasten uimataidosta, keskusteltiin, niin sellaista tietoja tuossa nyt näkyvillä. Sitten tämä itse nyt kyselyyn, niin tässä on tehty siis tilastollinen analyysi, jossa tätä uimataidon tasoa on analysoitu erilaisten taustamuotojen mukaan, mutta niin kuin tässä nähdään näitä taustoja, niin meillä on aika pienet nämä ryhmät eri muuttujien mukaan. Eli jos nyt otetaan esimerkiksi uskonnon mukaan jaotettuna tätä meidän aineistoa, niin muslimeja on 378, kristittyjä vastaajia 71, uskonnottomia 43
ja sitten hyvin pieni määrä muita uskontoja, buddhalaisuus, hindulaisuus, juutalaisuus. Ja näitä ei voi niin kuin tilastollisesti analysoida, että me ollaan niin kuin, muslimitaustaisista sitten tehdään jotain erittelyjä, mutta niin, muuten on niin kuin liian pieniä ryhmiä, että pystytään sanomaan niin kuin luotettavasti tekemään sellaisia analyysejä uimataidon niin kuin yhteydestä erilaisiin, niin kuin esimerkiksi synnyinmaahan, ikään, uskontoon ja asuinpaikkaan Suomessa niin kuin näiden alaryhmien tasolla. Ja nyt jos tämmöisiä yleisiä huomioita tästä aineistosta, niin täysi uimataito on noin 200 metriä, niin on vastannut, että on saavuttanut tällaisen uimataidon, niin vastaajista 69 naista vastasi näin. Eli noin 12% tästä kaikista vastanneista. Ja heidän taustansa näistä on 20 syntynyt Suomessa, sitten 20 Euroopan ja Pohjois-Amerikan maissa, 5 Somaliassa, 4 Afganistanissa ja loput sitten on pienempiä ryhmiä Afrikan maissa, Aasiassa ja Etelä-Amerikassa. Ja koko vastaajien ryhmästä niin 170 vastasi, että ei osaa uida, eli 30%, että ei ole mitään uimataitoja. Ja lisäksi 29 vastasi, ei osaa sanoa, eli ei osannut arvioida omaa uimataitoaan lainkaan, noin 5% vastanneista. Yleisen oppimistapa uida koko aineistossa on uimakoulu, 40%. Ja suurella osalla vastaajista niin tämä uimataito on niin kuin opittu Suomessa ja vanhemmalla iällä. Mutta on myös niin 20%, jotka ovat niin kuin oppineet sen vanhemmilta ja sukulaisilta ja jo lähtömaissa. Sitten on ollut itse oppineita, 18% ovat itse opettaneet itsensä uimaan ja sitten 15% on vastannut näistä vastanneista, että ovat oppineet koulun uimaopetuksessa uimaan. Ja tällainen ohjattu ympäristö, uimakoulu, niin selkeästi korostuu varsinkin muslimivastaajilla. Eli heillä niin on selkeästi harvinaisempaa, että ollaan opittu perheen kautta ja vanhemmilta. Eli vain 14% muslimivastaajista on oppinut vanhemmiltaan uimaan. Ja 48 puolet ovat käyneet ohjatussa niin kuin opetuksessa uimakoulussa. Ja samoin sitten puolet vastanneista ilmoitti, että on oppinut uimataitoja vasta aikuisuudessa. Ja naisille eriytetyssä uimakoulussa oli oppinut 48%. Ja muslimivastaajista vielä niin kuin enemmän 55%. Ja uimakoulussa sekaryhmässä on oppinut 17% ja sitten muslimivastaajista taas toisaalta paljon vähemmän, vain 7% on ollut niin kuin miesten ja naisten niin kuin ryhmässä, jossa on sekä miehiä että naisia. Ja sitten on ollut osa vastaajista, jotka ovat olleet niin kuin järjestetyssä naisten uimakoulussa, joka on siis vain naisille ja naisopettaja, mutta se on järjestetty yleisellä vuorolla uimahallissa erillisessä altaassa. Ja ei ole niin kuin ollut erikseen sitä uimahallia tai uimahallista varattu vaan naisille, että ollaan siellä sitten opiskeltu yleisellä vuorolla. Ja uimataidottomia oli vastaajista 32%. Ja kysyttiin tätä motivaatiota ja halua oppia uimaan.
niin 95% heistä selkeästi haluaa oppia uimaan. Eli todella suuri tarve tälle uimaopetukselle on. Melkein kaikki vastaajat, uimataidottomat vastaajat halusivat todellakin oppia uimaan. Ja näistä samoista vastaajista niin 35%, yli 1/3 ei ollut käynyt kokeilemassa Suomessa uimista missään. Ja suurimpana esteenä uimaan oppimiselle nähtiin, että ei ole naisten vuoroja, jossa opiskella sitä naisten kesken sitä taitoa, ja tämä tuli tässä koko vastaaja-aineistossa 27%, sitten erikseen muslimivastaajilla vielä korostuu hieman enemmän, 33% sanoi tämän yhdeksi esteeksi. Sitten veden pelko oli 21%, ja sitten 18% sanoi, että on kallista uimaopetus, eikä pysty sen takia lähtemään mukaan. Ja sitten oli osa vastanneista on sanonut, että ei ole vielä uimataitoa, että tarvitsee lisää uimaopetusta, jotta että on ehkä käyty jo jotain, mutta ei ole vielä taitoja karttunut. Ja sitten yksi selkeä porukka oli myös, että vastasi, että uimahalli on ympäristönä vieras ja uimahallikulttuuri ei ole tuttu ja sitä on niin kuin vaikea silloin niin kuin lähestyä ja niin kuin lähteä mukaan toimintaan. Sitten vielä tämmöinen ryhmä, kun 10% vastasi, että paikkakunnalla on naisten vuoro, mutta vuorolla ei ole uimaopetusta, jotenka ei ole sen takia opittu uima. Ja näistä vastanneista, niin kun kysyttiin, että missä käydään uimassa, niin 42% kävi naisten vuoroilla, yleisillä vuoroilla kävi 26% ja sitten uimassa luonnonvesissä 22%. Ja nämä naisten vuorot korostuvat muslimivastaajilla enemmän, että 59% vastaajista kävi naisten vuorolla ja vain 14% kävi niin myös yleisillä vuoroilla. Ja sitten luonnonvesissä se noin sama 14%. Kenen kanssa käydään uimassa, niin toimiminen on sosiaalinen aktiviteetti tässä vastanneiden keskuudessa, että melkein puolet kävi lasten tai perheen kanssa ja ystävien kanssa, melkein 40%, mutta myös sitten yksin uimassa harrastajia niin oli 31%. Ja moni kävi sitten juuri, että se uimassa käynti niin sitten niin kuin muodostui sen uimakoulun tai harrasteryhmän kautta, että se oli se avain sinne niin kuin uimaan pääsyyn, että oli uimakoulu tai harrasteryhmä, jonka kanssa sitten niin kuin kannustettiin menemään sinne hallille, altaalle. Ja 12% käy muiden sukulaisten kanssa. Jos kysyttiin, että kuinka usein käyt uimassa, niin melkein puolet kuitenkin vastasi sitten, että käy uimassa harvoin tai ei lainkaan. Eli ei ole sitä mahdollisuutta käydä kuitenkaan sitten vesiliikuntaa harrastamassa. Ja miksi näin on? Niin vastaukset oli, että ei voi käydä yleisillä vuoroilla. Oli niin kuin, yleisin este. Sitten en osaa uida tarpeeksi hyvin, että ei uskalleta mennä sinne hallille, vaikka on jo jotain taitoja saatukin, osataan kellua tai liukua, mutta ei uskallauduta sinne uimahalli niin kuin, ympäristöön kuitenkaan. Ja sitten yksi tärkeä syy on, että uiminen on kallista. Sitten oli käytännön arjen haasteita, ajanpuute, työ- ja perhevelvoitteet ja pitkät etäisyydet uimahalleihin, että ei vaan pysty lähtemään. Tämä tietysti vielä maaseudulla korostuu.
Ja mikä sitten mahdollistaisi tässä vastaajien keskuudessa yleisillä vuoroilla käynnin, niin siinä sai valita vastauksista ja tämä yksityisyys oli niin kuin yksi tosi iso asia, joka edistäisi sinne uimahallille lähtemistä. Eli jos olisi suihkuissa verhot tai olisi pukukoppia, jossa voi risuutua ja pukeutua niin omassa rauhassa, niin se kannustaisi lähtemään uimahalliin. Ja tietysti myös burkinin käyttömahdollisuus, että edelleen näissä haastatteluissakin tuli esiin, että vaikka hyvin monessa uimahallissa teoriassa ainakin se käyttö on mahdollista, niin on kuitenkin sitten tullut, että ei olekaan kuitenkaan sen burkinin kanssa päässyt sinne uimahalliin. Että on niin kuin epäselvyyttä siitä, että saako sitä käyttää vai ei. Ja aika iso osa sitten näistä vastanneista niin ei kuitenkaan ole valmis käymään yleisillä vuoroilla missään olosuhteissa. Eli 27% kaikista vastanneista naisista. Ja sitten jos katsotaan muslimivastaajia, niin 36,8%, melkein 40% vastasi, että ei olisi, vaikka näitä yksityisyyteen olisi niin kuin parempaa mahdollisuutta niissä halleissa, niin ei haluaisi käydä yleisillä vuoroilla. Ja kysyttiin naisten vuoroista ja että onko paikkakunnalla naisten vuoroa tai muita naisille eriytettyjä palveluita. Ja miltei puolet vastaajista tuli siis karu tieto, eli 45% vastaajista ei tiedä, onko omalla paikkakunnalla naisten uintivuoro. Ja sitten on tullut muita vastauksia, että on tiedetty, että 28% on ilmoittanut, että omalla paikalla, tai on sellainen käsitys, että omalla paikkakunnalla on naisten vuoro kerran viikossa, ja sitten, että ihan tämmöisiä pieniä määriä sitten, että on paikkakuntia, jossa naisten vuoroja järjestetään muutama kerta vuodessa, ja sitten myöskin kerran kuukaudessa on naisten vuoroja tarjolla osassa kaupunkia tai kuntia. Merkittävä osa kuitenkin, yli 1/5 kertoo, että heidän kunnassa ei ole naisten vuoroa tarjolla. 72% ilmoitti, että kävisi useammin uimassa, jos vuoroja olisi tarjolla, mutta 14% toisaalta ei lisäisi tämä naisten vuoro uimassa käyntiä. Että tietysti varmastikin sit myöskin, koska paljon muitakin vastasi kun naisten eriytettyjä vuoroja kaipaavia, niin heitäkin sitten oli vastanneita. Ja sitten kun tässä oli avokenttä, että tästä naisten avoimet vastaukset, niin tässä yhteydessä, niin että ei ole pelkästään tästä tarjonnasta kysymys, vaan juuri tästä tiedottamisesta, että tiedetäänkö siitä, ja sitten toisaalta saavutettavuus. Vastattiin, että on liian täynnä, liian kallis tai ajankohta ei sovi, tai kävisi, jos oppisi ensin uimaan. Eli se naisten vuoro ei vielä niin kuin kaikkia ratkaise laisinkaan, että ei naiset sitten sinne löydä, jos ei he uskalla sinne mennä, kun ei sitä uimataitoa ole. Kyselyssä kysyttiin lasten uimataidosta, josta kysyttiin myös pojista eikä pelkästään tyttöjen uimataidosta, ja noin puolella vastaajista oli yli 4-vuotiaita lapsia, ja 38% näistä vastanneiden naisten lapsista osasi uida, vastasivat naiset, ja sitten taas 1/5, niin osa lapsista osaa, osa ei, ja sitten 1/5 myös vastasi, että yksikään heidän lapsistaan ei osaa uida. Eli tämä perheissä uimataito kehittyy epätasaisesti. On paljon perheitä, joissa kukaan lapsista ei osaa uida, mutta myös sitten, että niin kuin osa lapsista on saanut ehkä uimataidon ja toiset taas jostain syystä ei.
Ja nyt jos katsotaan sukupuolittain tätä uimataitoa, niin melkein tasoissa mennään, että 52% siis vastasi äideistä, että tytöt osaa uida ja 29% ei osaa tytöistä uida. Pojilla taas sitten 46% osaa uida ja 35% ei osaa. Eli itse asiassa näiden vastanneiden naisten perheissä pojilla uimataidottomuus oli hieman yleisempää. Ja nyt kun mennään kohta tuohon haastatteludataan, niin sieltä nousee sellainen asia niin kuin, haastateltujen äidien niin kuin puheesta, että iso kysymys, että kun on yksinhuoltaja-äitejä, jotka ovat muslimeita, niin millä nämä yksinhuoltajaperheiden pojat pääsevät uimaan, kun äidit ei pysty heitä yleisille vuoroille viemään sen jälkeen, kun he on täyttänyt 7 vuotta. Että se saattaa itse asiassa aika paljon myös selittää tästä poikien uimataidottomuudesta. Lisäksi haastatteluista nousi se, että koska äidit eivät voi käydä poikien kanssa yhtä aikaa uimassa, eivätkä isät vie tyttöjä niin kuin välttämättä enää isompina uimaan 7 ikävuoden jälkeen, niin nämä ei tiedä nämä vanhemmat omien lastensa uimataitoa kovinkaan tarkkaan. Että äidit tietää tyttöjen paremmin mahdollisesti ja isät poikien, mutta kaikkien lasten uimataidosta ei ole välttämättä kovin hyvää kuvaa. Ja sellainen asia, mikä tässä aineiston tilastollisessa analyysissä nousi, oli, että on yhteys äitien uimataidon ja lasten uimataidon välillä. Eli mitä korkeampi oli äidin uimataito, sitä todennäköisemmin myös lapset osasivat uida. Eli tämä perheen sisäinen malli omalta vanhemmalta ja sitten tuki, että äiti käy itse uimassa ja todennäköisesti vie lapsia, niin auttoi sitä, että myös lapsien uimataito oli parempi. Kun kysyttiin erikseen vielä, että kuka vie lapsia uimaan, niin melkein 60% äiti vie ja sitten kuitenkin 3/3 perheitä isä vie. Ja sitten on vielä melkein 4/4 perheistä, jossa kukaan ei vie lapsia uimaan. Eli tässä niin kun uimaan vieminen on pääosin äitien vastuulla ja varmaan johtuu myös tätä, että on kuitenkin tätä yksinhuoltajaperheitä on, niin äidin rooli korostuu tässä lasten uimataidon kehittymisessä. Ja haastatteluista nousi, että äidit, vaikka heillä ei ole uimataitoa, niin he ovat vieneet lapsia Burkinissa uimaan yleisövuorolle, koska he pitävät lasten uimaan oppimista niin tärkeänä. Että se menee heillä sitten kuitenkin sen yli, se lasten turvallisuus ja uimaan oppiminen sen yli, että he sitten menee tämän yhteisön normien ja kulttuurin ja uskonnon normien vastoin ja menee Burkinissa viemään heitä uimaan. Osa äidistä toimii näin. Ja kun käydään läpi koulun uimaopetuksen roolia, niin se näyttäytyy tässä kyselyssä tärkeänä, mutta ei riittävänä tekijänä. Että osa lapsista, kun kysyttiin, niin osallistuu koko alakoulun ajan opetukseen, mutta myöskään on merkittävä osuus, jotka eivät osallistu lainkaan koulun uimaopetukseen. Siellä on tytöistä 27,5% ja pojista 14%. Ja osallistumattomuuden syissä on kulttuurisia tekijöitä, epävarmuutta vanhemmilla, siis epätietoutta siitä opetuksesta, mitä se pitää sisällään ja onko se sopivaa, ja sitten ihan käytännön esteitä, aikatauluja ja resursseja, että päästäänkö viemään lasta vaikka, jos on vaikka erillisiä ryhmiä tarjottu, opetusryhmiä. Ja pelkkä koulun tarjoama opetus ei tavoita kaikkia lapsia yhdenvertaisesti tällä hetkellä niin kuin se on. Ja sitten näitä naisilta kysyttyjä syitä lasten uimataidottomuuteen, niin vastattiin
aika paljon näitä rakenteellisia taloudellisia tekijöitä, että koulun opetus ei riittänyt, mutta muuta opetusta ei ollut löydetty. Tai on löydetty, mutta ne on liian kalliita. Sitten toisaalta ei ole ollut tytöille sopivaa uimakoulua. Ehkä eriytettyä uimakoulua on kaivattu. Tai sitten, että ei ole löydetty paikkakunnalta niin uimaopetusta lapsille. Näitäkin vastauksia on, että onko se sitten ollut, että ei osata etsiä sitä tai sitten sitä on niin harvoin, että ei ole niin kuin vaan, että on päästy siihen käsitykseen, että sitä ei ole niin kuin koulun ulkopuolista niin kuin uimaopetusta. Ja sitten juuri nämä samat kuin että mitä tuossa jo raportoitiin, nämä ajanpuutteet, kuljetushaasteet, että kurssit täyttyy todella nopeasti. Ja sitten täällä näkyy vielä sitten näissä vastauksissa, puhuttiin tuosta pandemiasta ja sitten, että jos muutetaan, niin ei ole päästy, ei ole päästy sitten niin kuin uudella paikkakunnalla vielä niiden palvelujen pariin. Ja selkeästi tässä kyselyvastauksesta nousee esiin, että uimataidon puute ei perheissä johdu motivaation puutteesta, vaan palvelujen saavutettavuudesta. Että niitä kyllä etsitään ja yritetään löytää. Ja se tulee kyllä meille niin kuin tässä hankkeessakin hyvin selvästi esille. Mutta niin kuin minulle ja opettajille tulevista niin kuin yhteydenotoista, niin niitä etsitään, niitä uimakouluja, mutta niitä ei vaan löydetä. Olen puhunut aika pitkään, mutta käydään vielä nämä naisten haastattelut läpi tässä, koska tässä on tehty niin kuin iso työ ja tietysti tämä raportti on tulossa, mutta se ei ole vielä valmis, mutta todella niin kuin hyviä ja pitkiä vastauksia ja yksityiskohtaista niin kuin asioihin paneutumista on niin kuin näiltä haastatelluilta äideiltä ja naisilta saatu. Ja tosiaan niin kuin, näissä vastaajissahan on sellaisia, jotka ei osaa uida, jotka ei pysty käymään uimahallissa, mutta heillä on kuitenkin joku suhde veteen. Ja se saattaa olla sitten luonnonvesien kautta. Että vesi koetaan niin kuin tärkeänä rauhoittumisen ja voimaantumisen lähteenä. Ja esimerkiksi luonnonvesit saattaa olla joillekin ainoa mahdollisuus uimiseen. Mutta myös sitten pelon kohde, eli on todella paljon näitä ehkä lapsuudestakin nousevia niin kuin pelkoja, mutta niin kuin lähtömaista valtameri tai isoja vesialueita, jotka on niin kuin sitten, niin kuin, ne on niin vaarallisia olleet, että sinne ei ole ollut mitään menoa ollut. Että sellaista luottamusta ei ole pystynyt syntymään. Mutta jos uimassa käydään, niin se on niin monelle naiselle tosi niin kuin tärkeä rentoutumisen ja hyvinvoinnin lähde. Että se on stressilievittäjä, palautumisen väline töistä, opinnoista ja sitten osalla ihan myös kuntouttava toiminta. Ja sitä arvostetaan ihan tavattomasti. Ja veden pelko on iso tämmöinen uimaan oppimisen este. Ja lapsuuden traumat, kokemukset vaikuttaa vahvasti aikuisena tietysti vielä. Sitten on ihan tällaista anekdoottia, että suomalainen vesielementti on vähän erilainen kuin tuolla verrattuna isoihin valtamereen. Ei ole paljon suolaa ja järvivesi voi olla ihan erilaista kuin merivesi, että niin koetaan, että se on ehkä vieraskin elementti. Ja näistä uimaan oppimisen poluista naiset oli oppinut 5-12 haastattelusta oli oppinut jo lapsena vanhempien avulla uimaan. Ja sitten uimakoulussa olivat joko oppineet tai olivat oppimassa 5 henkilöä, joista sitten useampi oli niin kuin erityisesti naisille suunnatuissa ryhmissä joko käyneet tai tälläkin hetkellä opiskelemassa. Ja turvallinen ja kulttuurisesti sopiva ympäristö niin korostui tässä mahdollistajana tähän uimaan oppimiselle.
Ja oli 2 uimataidotonta henkilöä, joilla oli paljon halua oppia, mutta eivät ole toistaiseksi vielä löytäneet mahdollisuutta päästä siis vesiliikunnan pariin lainkaan Suomessa. Ja näistä uimisen merkityksestä niin sosiaalisuus nousi, mikä minulle tuli yllätyksenä, että pienillä paikkakunnilla, mitä pitemmälle pohjoiseen mennään Suomessa, kun on pimeätä, kylmää ja liukasta, eikä ole mitään tekemistä talvella pienissä yhteisöissä, niin tätä uintia arvostettaisiin ihan todella tärkeänä niin kuin, tekemisenä, jonne voisi mennä ystävien kanssa, tehdä jotain. Ja se on, niin kuin, korostettiin sitä, että se olisi niin kuin erityisesti talvella tärkeää, jos pääsisi uimaan, niin se toisi iloa siihen arkeen. Ja ehkä siis yksinäisyyttä ja sitä, että ei olla vaan kotona. Ja sitten korostettiin omaa aikaa, että saadaan siellä uidessa omaa aikaa ilman perhettä. Ja erityisen tärkeää se tuntuu naisille, joilla ei ole omaiset tai niin kuin läheiset täällä Suomessa, että he saavat joskus omaa aikaa itsellensä. Ja sitten tämä itse uimataidon opettelu ja vesipelon voittaminen ja omaan oppiminen niin on niin kuin parantanut naisten uskoa omiin kykyihin ja muuttanut heidän käsitystä itsestä positiivisemmaksi, voimaannuttanut heitä. Fyysinen terveys on yksi niin kuin tärkeä niin kuin kokemus siitä uimisesta, että se on hyvä ja turvallinen liikuntamuoto ja sitten vaikka niin kuin olisi ylipainoa, niin hyvä liikuntamuoto aloittaa sitä liikuntaa. Ja sitten sellainen asia, että se on osallisuuden kannalta. Tämä niin kuin uiminen on harrastus ja oma harrastus koettiin tärkeänä, että nähtiin, että on muillakin, että Suomessa naisilla on harrastuksia ja nyt heilläkin oli harrastus. Se oli tärkeää, niin että kokee olevansa niin kuin enemmän suomalainen kuin on harrastava nainen. Ja sitten nämä mahdollistajat on osittain samoja, mitä tuossa on käyty jo. Burkinin käyttömahdollisuus voi mahdollistaa myös sitten ehkä yleisvuorollakin opiskelun tai harrastamisen. Ja sitten, että jos uskonnollisia normeja huomioidaan niissä vesiliikuntapalveluissa, niin sitten isompi porukka vielä pääsee mukaan. Sitten vesipelon voittamisessa on pienet ryhmät, rauhalliset opettajat ja myös sitten korostettiin sitä, että saa tukea muilta, ei ole ehkä ainoa ihminen vesipelkoinen siinä ryhmässä ja saa vertaistukea ystäviltä. Että se on tärkeää ystävien kannustus, että sieltä saa ystäviä ja että he kannustaa siinä uimaan oppimisessa. Minulla on vielä tässä tämän verran näitä, niin mä käyn tosi nopeasti nyt nämä läpi, että tässä on osittain nyt tätä samaa, mitä käytiin tuossa jo aikaisemmin, näitä oppimisen esteitä, että tämä haastattelu niin kuin, vahvisti sitä, mitä kyselyn aineistosta saatiin ja mitä nousi, eli ehkä lisänä vielä sit se, että noista kulttuurisista ja sosiaalisista esteistä, että aika moni puhui sitä, että Burkinissa käyminen tuolla yleisillä vuoroilla niin oli se niin sosiaalinen erottautuminen, että vaikeaa, että koettiin, että ihmiset katsoo ja että on niitä ennakkoluuloja sitä Burkinia kohtaan vielä aika paljon olemassa. Uimakoulujen suhteen niin nämä isot tasoerot ryhmissä esti oppimista, että ei saada tavallaan, että on vasta-alkajia tai sitten vähän enemmän osaavia ryhmissä, vaan siellä on aika paljon ihan eri tasoisia oppijoita. Ja sitten koska harvemmin pääsee sellaiseen tilanteeseen, että voi jatkaa sitä seuraavalle uintikoulujaksolle heti sen edellisen jakson jälkeen, niin se opittu asia jo ehtii unohtua, kun ehkä sitten vuoden kuluttua taas päästään seuraavalle, koska ne on niin kilpailtuja ne uimaopetuspaikat.
Sitten ihan tätä taloudellista ja hyvin paljon korostui se, että vaikka osa näistä haastateltavista olisi sen Spinnalla-hankkeen piirissä ja saivat näitä tiedotteita näistä niin kuin uimakouluista ja naistenvuorosta ja muuta, niin tämä uimahallikulttuuri oli vastaajilla selkeästi, että sitä ei, ja haastateltavillakin osittain, ei niin kuin tiedetä siitä tarpeeksi, että osattaisiin hakeutua siihen niin kuin vesiliikunnan pariin. Et tiedotusta tarvittaisiin paljon enemmän ja sitten on niin kuin ihan epäselvyyttä, että kuka täällä järjestää niin kuin sitä vesiliikuntaa, mistä sitä kysytään ja sitten ja juuri näin, että onko naisten vuoroja tai onko burkinin käyttömahdollisuutta siinä paikkakunnalla. Ja yksi erityisen tärkeä kysymys oli haastatteluissa myös tämä yksityisyys. Eli se on niin kuin tällainen asia, mikä on hyvin vaikea niin kuin muualta tänne muuttaneissa perheissä, että Suomessa riisuudutaan ja peseydytään muiden nähden. Se on sellainen asia, jota ei haluta siirtää lapsille. Että se on sellainen arvo, että tämä on niin kuin minun keho ja minä päätän, kuka sitä katsoo. Ja sitä ei haluta niin kuin tavallaan siirtää sitä, että siellä niin kuin ihan kenen nähden vaan peseydytään ja riisuudutaan, puetaan. Sitä omaa ja rauhaa ja yksityistä halutaan, niihin palveluihin toivotaan ihan jatkuvasti. Suihkuverhoilla ja sitten jotain tilaratkaisulla noihin tiloihin. Ja jos puhutaan lasten uimaan oppimisesta, niin kulttuurisista ja uskonnollisista näkökulmista, niin sielläkin on juuri tämä yksityisyyden tarve on korostuu. Ja sitten ihan, että esimerkiksi islamin mukaan niin uiminen on kuitenkin taito, joka olisi hyvä opettaa lapsille. Että siellä on sitä myöskin sitä positiivista niin kuin, myös niin kuin kulttuurisessa niin kuin ympäristössä, että sitä kannustetaan sitä uimaan oppimista. Ja sitten tämmöinen muslimivanhempien strategiat, että sitä niin kuin siellä keskusteltiin tai puhuttiin, yksi nainen sanotti todella hyvin sitä, että se on niin kuin iso ongelma muslimivanhemmille, että mitä tehdä niin kun lapset on eri-ikäisiä, että salliiko niiden pienten lasten, kun se ei vielä niin kuin kulttuuri ei kiellä sitä sekaryhmään menemistä ja he voi peseytyä, ehkä siellä olla alasti niin kuin helpommin ja näin, niin sallitaanko se heille siitä alusta lähtien vai kielletäänkö sen takia, jotta sitten ei tarvitse esimerkiksi teini-ikäisten, niin kuin murrosikäisten kanssa niin kuin ottaa sitä riskiä, että siitä tulee niin kuin ongelma, että sitten kun se ei niin kuin yhteisön sääntöjen mukaan niin kuin olisi sallittua, niin sitten sitä joudutaankin niin kuin kinaamaan teinien kanssa. Tämä on iso niin kuin, se on niin kuin strategia, mitä niin kuin vanhemmat miettii, mitä tehdä. Lapset laitetaan uimakouluun, koska se on turvallisuustaito. Se tuli ensimmäisenä esille. Sitten se on osa koulua ja normaalia lapsuutta Suomessa. Sitä ei haluta kieltää lapsilta. Se on iso osa osallisuutta ja sitä niin kuin tähän niin kuin porukkaan kuulumista, kaveriporukkaan kuulumista, että ei haluta kieltää sitä, mitä niin kuin lasten kaveripiirissä tehdään. Uiminen edistää terveyttä ja se tarjoaa sosiaalisuutta ja kavereita. Ja yksi tärkeä asia, vanhemmat haluavat tarjota lapsille paremmat mahdollisuudet kuin heillä itsellään on ollut. On yksi vielä sitten tämä dia tästä koulujen uimaopetuksesta ja tässä on nämä pointit oli se, että vaikka niin kuin miltei kaikki haastattelut naiset, niin lapset on ala-asteessa kaikki menneet sekaryhmässä uimaopetukseen tai ovat menossa, jos on pienempiä lapsia, niin sekaryhmään, niin sitten kuitenkin nähdään, että opetusta on niin vähän, että
uimisella ei ole paljon mitään merkitystä sen uimaan oppimisen kannalta. Et se voi ehkä auttaa vedenpelon voittamisessa, mutta ei riitä paljon muuhun. Tytöillä purki on niin kallis, saattaa olla 50, että sitä ei ehkä ole varaa hankkia parin kerran vuoksi. Seuraavana vuonna se voi olla jo pieni. Esiopetuksen taas näitä uimassa käyntiä pidettiin niin kuin merkityksellisempänä itse näiden uimisiin liittyvien taitojen hankkimisen kannalta. Ja sitten toivottiin tätä tukiopetusta tämän koulun uimaopetuskertojen lisäksi. Tämä on sitten kertausta ja mä kiitän teitä ja pahoittelen, että tässä kesti näin pitkään, mutta nyt meillä on vielä vajaa puoli tuntia aikaa keskustella asioista. Ja mä ajattelin, että voitaisiin ottaa heti perään tähän, jos kenelläkään tätä. Mä tietysti pyydän anteeksi, että tässä tuli aivan valtava määrä tätä dataa näin pienessä ajassa, että tämä on ehkä räntätty niin nopeasti tässä läpi, että en tiedä kuinka paljon saitte kiinni, mitä tässä puhuttiin, mutta panelistit ovat kyllä niin kuin etukäteen niin kuin tutustuneet tähän dataan jossain muodossa, niin sitten voidaan niin kuin siirtyä myös sitten keskusteluun siinä mielessä, tai sitten jos jollakulla on, niin tässä niin kuin heti perään jotain kommentteja, niin niitä voi esittää. Mä sillä välin nyt haen noin. Joo, Stiina Tevajärvi. Ootas nyt siitä vähän kovemmalle sun äänen. Okei, ootas. Kuuluuko se paremmin? Nyt kuuluu, joo. Joo. Okei, joo, ei kun sano vaan, että joudun tosiaan lähteä vähän aiemmin. Että tässä tietysti kiitos, oli hyvä esitys ja tuli tosi paljon ajatuksia, mutta jotenkin tuntuu, siis on täällä Lappeenrannassa näiden maahanmuuttajien liikunnan kanssa tekemisissä ja on ihan itse asiassa mun päätyöni täällä, että tapaan tosiaan tosi paljon ja vastaan myös täältä uinnin opetuksesta, mutta tulee vaan semmoisia tosi peruslaatua olevia ajatuksia itselle, että jotenkin itse olen ainakin ajatellut, että tämä verhojuttu on semmoinen, mikä luulisi, että meillä voisi olla nykyistä, on täälläkin paljon siitä puhunut, että luulisi, että se nyt ei ole mahdoton toteuttaa, että meilläkin uutta uimahallia tässä just ollaan suunnittelemassa, niin että muistettaisiin tämmöiset asiat ja sitten tosiaan tämä burkiini-asia, että tännekin ollaan just hankkimassa tämmöisiä vuokra-asuja. Mutta sitten mä itse jotenkin tuli niin vahvasti näitä ajatuksia taas, että mitä se kotoutuminen sitten on, että jos ajatellaan, että pidetään kiinni kaikesta siinä NS vanhassa omassa kulttuurissa, että me joustetaan, mutta sitten kanssa ajatellaan, että kuinka pitkälle voidaan joustaa. Ja just tässä uinniopetuksessa tulee sama kuin, ei tämä koske tietysti vain maahanmuuttajia, mutta eihän meillä kukaan opi semmoista taitoa sillä, että joku muu koko ajan järjestää sulle erinäisiä kursseja ja sä menet kurssilta kurssille. Et kyllähän se vaatii, että meillekin tulee tämmöisiä, että mulla on 2-3-vuotiaat lapset, että toisin hänet nyt kurssille. Mutta itse mä en lähde sen lapsen kanssa, en rannalle, enkä halua itse, jotkut jopa kärjistettynä eivät ole itse kiinnostuneita uimaan. Et vaan tätä omaa aktiivisuutta ja sitten jonkinnäköistä joustoa. Että musta just tämä tämmöinen burkkiini on samaa mieltä, että suomalaiset välillä on edelleenkin täällä Lappeenrannassa katselevat joskus just vähän edelleen ennakkoluuloisesti niin kuin sitä pukeutumista ja näin. Mutta just, että käydä sitä keskustelua siitä, että
että mihin asti me joustetaan, ja sitten itsestä just tämä naisten uintivuoro on välillä mennyt just siihen, että miksi me voimme käydä vain kerran viikossa uimassa, ja sitten tulee just tämä, että ei me pystytä niin kuin loputtomasti tässä joustamaan, että olisihan heillä sitten ihan eri mahdollisuus oppia uimaan, että jos näissä tietyissä asioissa me tullaan vastaan, että jos he tulisivat sitten omalta osaltaan vastaan. Että tämmöinen vuodatus tai ajatus nyt tässä itsellä tuli tästä koko tutkimuksesta. Joo, kiitos. Kiitos kommentista. Saanko mä kysyä, onko siellä naisten vuorolla järjestetty uimaopetusta vielä koskaan, että onko siellä ollut vaan se... On ollut uimaopetusta, joo. Mutta siitä on ollut just, että tällä hetkellä meillä itse asiassa enemmän näitä suomalaisia natiivi-ihmisiä uimassa, että aika hyvin mun mielestä etenkin tämä nuorempi väki kyllä ne asut päällä tai burkiinit päällä käy uimassa. Ja se mikä itteni yllätti, että kun me järjestettiin rannalla kerran uimakoulua, niin siellä oli näitä ihan sekä naisia että miehiä vielä sekaisin, nimenomaan näitä muslimiväestön edustajia, mikä mut sitten yllätti, että se musta vasta julkinen paikka on yksi meidän isoimmista uimarannoista, että siinä kuitenkin sitten tultiin, että aina se ei ole niin ehdotonta. Tuossa oli siis, meillä oli ainakin yksi haastateltava nainen, joka siis ei ollut päässyt siis uimahalliin burkinin kanssa, ja sitten hän kävi rannalla uimassa, koska siellä sai sitten kuitenkin valita sen oman uima-asun, että sai mennä burkinissa uimaan, ja että siinä monenmoisia, että siinä voi olla myöskin tietämättömyyttä ja että vääriä käsityksiä siitä, että pääseekö sinne uimahalliin burkinissa ja muuta, että useampi oli, jotka sitten kävi vaan ihan luonnon vesissä uimassa. Joo, no meillä on auttanut kyllä mun mielestä aika paljon se, että kun meillä uimahallissa nyt, että otettiin oikeastaan nyt noista isommista pääkaupunkiseudun kaupungeista mallia, että on just tämmöinen aika montakin kylttiä, missä on, että tämmöisiä uima-asuja voi käyttää ja tämmöisiä ei voi käyttää. Ja siinä on just se burkiini kuva heti kun tuut uimahalliin ja pukuhuoneen puolella, niin se on mun mielestä auttanut puolin ja toisin, että nähdään, että voi olla. Ja eikä sen tarvitse olla burkkiini. Meilläkin aina kun mä infoon näitä meidän kotoutumisopiskelijoita ja yliopiston väkeä, niin aina sanon, että ei tarvitse olla burkkiini, kunhan on jonkunnäköiset lykrahousut pitkät ja vaikka hihallinen paita, kunhan se ei ole puuvillaa ja kunhan se on vain uintikäytössä, että eihän se varmaan missään lue, että sen pitää olla just tietynlainen, mutta tietysti hygienisyys, nämä kriteerit tai nämä asiat huomioiden, että tämä nyt on oma kokemus täällä päin. Kiitos kommentista, ja me voidaan palata tähän nyt tuossa, kun näistä puhutaan paneelissa, niin näihin voi ehkä meidän panelistitkin kommentoida, miten he itse näkee tai tuolta yleisön joukosta, otan itse nyt ajattelin, että voisin esitellä panelistit ja sen jälkeen voitaisiin mennä näihin etukäteen heille lähetettyihin kysymyksiin. Nyt tuosta mä saanin. Eli nyt esittelisin meidän panelistit, eli me ollaan pyritty tässä paneelikeskustelussa huomioimaan, että meillä olisi täällä vähän eri vesiliikunnan sektoreilta edustajia. Eli meillä on Afra Fekri, joka toimii uimaopettajana Fimun Pinnalla-hankkeessa, mutta myös monessa muussakin toimijalla, muun muassa Fitbit Oy:llä ja Wanders ry:llä Vantaalla. Tervetuloa, Afra. Ja sitten meillä on toisen meidän uimaopettajista on Sagal Said Mohammed. Onko Sagal? Pystytkö laittaa kameraa päälle ja tulla
tulla kuulolle. On Sakal saanut onkohan hän pois linjoilta tällä hetkellä. Sakal, kuuletko? Kuulen. Hyvä. Mä en nyt näe sua tässä. Voiko sä laittaa kameraa päällä, niin tuletkohan se sitten tuohon On mun näkyviin? kamera päällä, on. Ei ole. Mä en näe sua ainakaan nyt heti. Niin. Siellä. No niin, terve Sakal. On tässä. Sakal opettaa uimaopettajana, on kouluttautunut Pinnala-hankkeessa uimaopettajaksi 2024 ja opettanut sitä ennen jo apuopettajana pitkään Monaliikulla ja nyt myös meidän Pinnala-hankkeessa. Sitten täällä meillä on tietysti Anne Hiltunen, on vesiturvallisuuden asiantuntija, ja sitten meillä on tuolta Tampereelta niin on Selina Virkkunen, joka toimii myös Fimun Pinnalla-hankkeessa, mutta siis opettaa Tampereen kaupungilla uimaseuroissa. Sitten hänellä on oma yritys, Uimaopetus Selina Oy. Ja sitten meillä on Espoosta on Ninja Rinne, Fitbit Oyn kouluintien koululaisuudesta vastaava työntekijä, ja sitten Espoon kaupungilta hanketyöntekijä Matilda Törmä, joka on myös nyt, jos ymmärsin oikein, niin on tässä tämän OKM:ltä saadun tämän koulu-uimaopetuksen tukihankkeiden tai hankkeen siinä vastaa työntekijänä sitten Espoon kaupungilla. Ja nyt ketäs muita onko mä unohtanut jonkun vai oliko panelistit? Nyt kaikki olivat tässä, kyllä. Hyvä. Ja mä olin kysymässä, mä kaivan kysymykset täältä äkkiä esiin, mulla on ollutkaan auki tuossa etuulta. Elikkä, kuten äsken sanoin, niin te kaikki panelistit olette vesiliikunnan eri sektoreilla, kunnissa, uimaseuroilla, järjestöillä, yrityksissä, tekemisissä maahanmuuttajataustaisten väestön uimataidon ja vesiturvallisuuden kanssa. Kysyisin, että kun olette tätä selvitystä vähän enemmän kuin tämän esityksen verran katselleet, niin mitä ajatuksia teille nousi siitä? Yllättykö joku asia tai näyttäytyykö joku asia teidän oman kokemuksen valossa toisin? Tai olisitteko sitten jotenkin tulkinnut tuloksia toisella lailla? Olisiko jotain näkemyksiä tähän? Ihan vapaasti. Eli mä ohjaan myös Espoon kaupungin naisten uinteja. Niin tämän tutkimuksen tulokset oli kyllä, että ne näyttäytyi ihan samanlaisilta siellä ohjatussa liikunnassa. Eli me järjestetään 2 maksutonta uimakoulua plus 7-vuotiaille ja plus 15-vuotiaille. Ja ne on kyllä ihan niin kuin tupaten täynnä. Et siellä on jonolistallakin niin kuin jo monta kurssia eteenpäin ihmisiä. Ja nämä naisten vuorot on Espoossa tosi suosittuja. Ne on ihan hirveän täynnä koko uimahalli, kun on tämä 1,5 tuntia uintiaikaa naisille. Ja sitten niissä uimakouluissa näkyy, että tasoerot on tosi isoja. Et siellä on semmoisia, jotka tulee ensimmäistä kertaa uimahalliin, ja sitten on semmoisia, jotka osaa jo uida 10-15 metriä. Joo. No, haasteellista opettajalle. Kyllä. Joo. Ja sitten niin Espoon kaupungillahan me tarjotaan koululaisuinneissa, me tarjotaan purkkiineja niille lapsille, jotka tarvitsee. Et meillä on semmoinen, että niitä voi siitä lainata sille uintikerralle, niin niitä ei tarvitse itse hankkia. Ninja voi varmaan lisätä niihin kouluuinteihin liittyen.
Joo, burkiineja on tosiaan saatavilla. Meillä ainakin yllättävän toki siis isokokoisia ainoastaan burkiineja, että tavallaan siinä mielessä ehkä yllättävänkin pienikokoisia burkiineja oikeasti tarvittaisiin tuonne käytännössä kentälle jo, että se on niin kuin jo alaluokilla osalla perheistä toiveena. Ja koululaisuinneista sinällään ei ole mitenkään en yllättynyt tästä omasta positiostani niin kuin mistään, mitä kuulin hankkeen tavallaan noista tuloksista, mitä juuri esittelit, että hyvin näyttäytyy samankaltaisena. Mites Afra, Sagal tai Selin? No, mä voin ainakin sanoa Tampereen puolesta niin kuin yhtyä tähän, että niin kuin se viikoittainen naisten vuoro, mikä meilläkin on, niin onhan se todella suosittu ja ajoittain niin kuin todella ruuhkainen, että siinä mielessä en yhtään esimerkiksi ihmettele sellaista tulostakaan, että osalla se uiminen saattaa senkin takia sen ruuhkaisuuden vuoksi niin kuin jäädä. Että se vuoro on kyllä niin kuin todella suosittu ja ryhmiin on ainakin tähän asti nyt viimeiset pari vuotta niin ollut kyllä koko ajan uusia tulokkaita ja koko ajan kysellään, että koska taas pääsisi tai voiko jatkaa. Tampereellahan meillä on myös hyvin nyt toiminut se, että sellaista ihan hirveää taukoa ei välttämättä siihen uintiharjoitteluun tule ja sen takia ehkä onkin saatu myös tämän viimeisen 2 vuoden aikana aika hyviä tuloksia, koska on ollut sellaisia sitoutuneita naisia, jotka on aloittanut silloin vaikka pari vuotta sitten ja sitoutunut vaikka ihan vuodeksi niin kuin käymään ryhmässä sopivassa tasossa ja harjoittelemaan ja sitä kautta niin kuin aidosti saavuttamaan sen uimataidon, eli sellainen niin kuin jatkuva uusi kurssi, seuraava taso, niin se on ainakin niin kuin Tampereella kyllä toiminut siihen, että aidosti saadaan sitten myös sitä niin kuin uimataitoista naista sieltä niin kuin kursseista eteenpäin, jotka jatkaa sitten sitä harrastusta, uivat itsenäisesti ja jopa niin kuin siellä sitten taas neuvovat ystäviä ja muita kävijöitä. Niin se niin kuin, joo. Meillä taisi olla niin kuin ennätys, että 16 kertaa, 2 5 kerran kurssia, 1 6 kerran kurssi, niin Vesipelkosesta 200 metriä niin oli Tampereella niin kuin ennätysnopea niin kuin uimataidon saavuttaminen, 40 nainen. Ja hän ei ollut kertaakaan pois opetuksesta. Kyllä. Sagal. Oi. Joo, siis tulokset vastaavat hyvin sitä, mitä näin työssäni uimaopettajana. Eli monet maahanmuuttajat, naiset ja lapset, suurin osa eivät osaa uida, mutta se riippuu, miten he ovat siis täällä, kun ne tulit Suomeen, millä tavalla ne on saanut tiedot tai mihin ne on mennyt, semmoisia juttuja tulee. Ja ne osaa siis pieni juttuja uimisesta, mutta aina ne kysyy, kun kurssi loppuu heti, tuleeko seuraava kurssi. Sitten minä en pysty vastaamaan heille ennen kuin minä saan siis kurssia tai Riita siis kertoa meille, että tulee kurssia, sitten ne odottaa vaan. Mutta ne haluaa oppia oikeasti uintiin, että ne pääsisi lasten kanssa uimaan. Heidän mielessä on tylsää, että lapsi ui ja äiti odottaa reunassa tai pieni altassa heidän kanssa. Eli se on vähän haastavaa heille, mutta ne haluaa oppia. Afra tai Anne, onko kommentteja äkkiseltään? Moi, mä voin kommentoida vähän ehkä tässä hetkessä. Ensinnäkin halusin kiittää Riitaa ja kaikki, jotka on ollut mukana tässä projektissa. Uimaseurat, kaikki henkilöstö on
tiedän, että on ollut todella haastava työ ja ne kurssin toteutuminen on ollut vain yksi osa näistä haasteista. Se on ollut tietääkseni myös ne tietojen jakaminen tosi haaste. Kuten sä mainitsit, mä oon ottanut vähän muistiinpanoja itselle mainita, mitä minä olen huomannut. Ja halusin sanoa, että täällä on erilaisia perspektiivejä, jotka täytyy vähän katsoa ennen kuin lähetetään kysyä, miksi maahanmuuttajat eivät osaa uida. Siellä on taustalla paljon eri tietoa, joka ei kaikki tietää välttämättä mun mielestäni. Yksi on se tietojen löytäminen, että kun maahanmuuttajat tulee Suomeen, ei välttämättä kaikki tiedä, mistä pitää löytää tietoja. Minullekin on ollut haastava löytää ehkä tavallisia tietoja, että kun kasvataan Suomessa, ehkä nämä tulee vähän luonnollisempi, että mistä löytyy nämä tiedot, mutta ei ole kaikille tosi helppo tietää, miten täytyy löytää ne tiedot. Ja kaikki myös kysyy minulta koko ajan nämä kurssin aikataulut ja kaikki muut. Et mä lähetän koko ajan linkit ja aikataulut ja kaikki, mutta silti siellä on haasteita, että kaikki ei osaa välttämättä lukea tai toimia digitaalinen maailmassa, sanotaan, että siellä on hyvin erilaisia haasteita. Ja myös ehkä se markkinointi on myös vähän haaste, että ehkä muissa maissa on enemmän ne tiedot näkyvillä, mutta Suomessa ehkä enemmän löytyy kaikki verkkosivuilla, että heti ei löyty semmoinen paperitiedot seinällä esimerkiksi heti, kun muissa maissa se näkyy. Ja sitten, kuten vähän mainitsin, se kielihaaste on monelle aika iso. Ja nyt ne maahanmuuttajat, naiset on tosi kiitollisia, että löytyy vähän saman äidinkieliset opettajat myös kentällä. Mun mielestäni se kommunikaatio on mennyt vähän parempi. Ehkä Sagal voi kommentoida enemmän tästä, että ehkä ne ikääntyneet tai vähän isommat osallistujat eivät välttämättä osaa suomen kieltä tai englanniksi, ja he ovat olleet yleensä tosi kiitollisia, että löytyy myös vähän sama äidinkieliset opettajat. Joo, ja sitten se joustavuus, joka mainittiin, on todella tärkeä kommentti, mutta se ei ole helppo ja se on tosi pitkä matka molemmille puolille, että löydetään vähän semmoinen piste, että voidaan olla yhteydessä samassa paikassa. Mä oon itse kasvanut Iranissa ja ehkä meidän maassa on eri kulttuuriset vähän enemmän yhteydessä, ja kun mä tulin Suomeen, mä huomasin, että täällä suuri osa asiat on todella tai hyvin homogeeniset, että kaikki ihmiset vähän näyttävät samannäköisiä tai kaikki säännöt on tosi hyvin samannäköiset joka kaupungissa tai koko maassa. Ja täytyy vähän huomata sen, että
tämä on tosi erilaista Suomessa ja ei kaikki maissa on sama. Että yleensä ihmiset ja eri uskonnot, eri värit tai eri kaikki erilaiset ihmiset asuvat yhdessä vähän pidempää aikaa ja he ovat vähän oppineet asua yhdessä. Mutta täällä on ollut vähän eri se koko asia. Ja mäkin haluan korostaa, että täytyy olla vähän joustavampi, vähän molemmat puolet täytyy vähän olla, koska kentällä mulla on ollut haasteita monta kertaa, että suomalaiset haluavat todella tarkasti olla sääntöjen mukana, mutta maahanmuuttajat eivät halua olla ja haluaa vähän olla omien säännöjen mukana. Ja siellä on ollut muutama kerta semmoinen vähän haastava tilanne. Ja mä haluaisin sanoa, että tämä on pitkä matka, että ei ole tosi helppo olla joustava ja täytyy vähän olla kärsivällinen ja ehkä ne maahanmuuttajataustaisia opettajia auttaa enemmän tämä tilanne, tiedä miten voisin sanoa. Joo, mutta kiitos paljon ja on ollut tosi minulle tosi hyvä kokemusta myös olla täällä kursseilla mukana ja olen oppinut itse paljon myös. Kiitos Afra sulle ja ihan kaikille opettajille. On muutama täällä kuulolla, että me ihan hirveästi hankkeessa on vapaaehtoistyötä olette myös tehneet ja laittaneet omaa aikaanne siihen naisten ohjaamiseen, siis vapaa-ajalla ja niin kuin neuvomiseen ja opastamiseen. Että kiitos siitä kovasti. Meillä rupeaa aika kohta loppumaan, mutta haluaisitko Anne vastata vielä tähän, että nousiko sulla jotain, mitä ei ole vielä sanottu tai olisi kyllä ehkä mä voin vähän tietyllä lailla yhteenkin nivouttaa tässä, kun nyt on kuullut kaikkien vähän niin kuin keskusteluita ja se, mitä itsekin tuolta kirjailin ja tutustuin jo materiaaliin, niin tavallaan jotenkin koin, että jos miettii, että siellä oli niin kuin, siis motivaatiohan, että kaikki haluaa, niin se oli muistaakseni, eikö se ollut 95%, jos mä kirjoitin oikein, että on se, että näistä uimataidottomistakin haluaa oppia uimaan, niin sehän on niin kuin äärimmäisen suuri. Ja sitten se, että tavallaan jos mietitään meidän näkökulmaa, niin että se tavallaan siellä on se halu oppia, niin sehän on vaan meidän niin kuin tietyllä lailla semmoinen suuri mahdollisuuskin siihen, että me pystytään niin kuin saavuttamaan sitten myös sitä uimataitoa ja sitä vesipätevyyttä, mistä minä nyt jo aikaisemmin tuosta puhuin, mutta nyt tässä vielä toki on omat ajatukset myös tuolla käyttäytymistieteellisesti, jos mietitään, ja mitä taas Afra tuolla taisi sanoa siitä, että se tieto ei saavuta, niin se on varmasti tosi iso kysymys, mutta me ihmisethän ollaan luontaisestikin tosi laiskoja, niin kuin ehkä, että meitä pitää vähän niin kuin tuupata ja ohjata sinne suuntaan, että me löydetään se tieto, eli se tavallaan pitäisi tehdä myös se, niin kuin se tiedon saanti helpoksi. Jotenkin mä koen myös nyt tässäkin, että me tehdään tätä monikieliset yhteisöt tätä hankettakin, niin tavallaan, että pystyttäisiin sitäkin kautta niin kuin viemään sitten niin kuin selkeästi sitä viestiä eteenpäin. Näköjään mykistetty, jatkanko vielä tästä, mutta se, että tavallaan että pystyttäisiin niin kuin tarjoamaan helposti niitä niin kuin tietoa. Ja niin kuin just Afra sanoikin, että on se siellä vaikka ihan uimahallillakin, niin se juliste voi olla se parempikin, tai sitten ihan jopa niitä paperiversioita, että pitää meidän niin kuin pohtia myös niitä, että miten me myös tavoitetaan. Ja että ehkä se voi olla, että niin kuin ihmiset niin kuin tietää, että se ei ole se ongelma, vaan että sitten tavallaan tämä meidänkin, niin kuin, että me oletetaan sitä, että me niin kuin
toimitaan samalla tavalla kuin kantasuomalaiset, että ne tietää, että uimahalli, siellä on uimakoulut, sieltä saat tietoa, niin nyt tämä voi niin kosahtaa niin siihen kohtiin. Ja me oletetaan, että kaikki on ehkä tämmöisiä aktiivisia etsijöitä ja etsii sitä tietoa. Ja tavallaan pitäisi ehkä luoda semmoinen niin kuin helppo toimiva polku ja tavallaan, että se on myös turvallinen ja otetaan myös ne niin kuin, tämmöiset sosiaaliset asiat myöskin siellä huomioon sitten niin kuin tässä niin kuin ympäristössä. Mutta että paljon tietenkin on vielä tehtävää mutta mun mielestä niin kuin hyviä puheenvuoroja kaikilta ja tavallaan mä katson tätä asiaa nyt täältä järjestökentästä ja ei ole hirveästi semmoista konkreettista kokemusta. Toki on aina niin kuin nähnyt ja kuulen että missä niin kuin mennään, niin mielenkiintoisia tuloksia. Kiitos. Mä ajattelen, että jos tässä nyt on ihan vielä minuutin, maltetaan olla linjoilla tai muuta, niin ajattelin, että olisi voinut niin kuin vielä kysyä, että olisiko ollut joku 1 tai 2 avausta tai 1 avaus, että mitä haluaisit muuttaa tai tehdä toisin, onko ideoita siihen, että jos ajatellaan, että miten tässä voitaisiin päästä eteenpäin ja tavoittaa. Mulla itsellä on muun muassa semmoinen tullut mieleen, että voitaisiinko noissa luonnonvesissä aloittaa niin kuin uimakouluopetus, kun näistä altaista on niin paljon pulaa, niin olisiko se millään lailla niin kuin mahdollista niin aloittaa niin kuin rannoilla ja järvissä ja niin kuin uimakoulut naisille ja tytöille esimerkiksi. Niin, onko panelisteilla mitään, jos te haluaisitte tehdä jotain toisin, yksi asia tällä hetkellä, niin mikä voisi olla semmoisen tärkein asia? Ja mitä voitaisiin niin. No mä voin sanoa täältä, mun mielestä voisi tarjota laajemmin eri monipuolisempaa vesiliikuntaa näillä naisten vuoroilla, ainakin täällä Espoossa, että olisi enemmän ryhmiä, voisi olla vesijuoksua, vesijumppaa, perheuimakoulua, vauvauinteja, että se tulisi jo sieltä niin kuin pienestä asti perheille niin kuin yhteinen hetki. Ja mä voin jatkaa vielä ennen kuin joudun juokseen jo seuraavaan, niin kuin varmasti muutkin, että miten jos esimerkiksi koululaisuinnit alkaisi oikeasti sieltä varhaiskasvatuksesta, jolloin varhaiskasvatuskin alkaa vielä kuitenkin herkkyys-ikä uinnin oppimiselle on jo sieltä, niin kuin, onko se tällä hetkellä virallisesti 5 eteenpäin, niin siellä on mun mielestä potentiaalia. Kiitos Minja. Saara. Hei, mä huutelen täältä Jyväskylästä. Meillä on 1 naisten vuoro keväällä ja 1 syksyllä. Niin komppaan ihan ehdottomasti tätä luonnonvesiasiaa ja sitten kun meillä on paljon täällä meillä päin näitä järviä, niin sitten siinä tulisi se, että tavallaan se vesiturvallisuusopetus niin kuin laajemmin olisi helppo ottaa mukaan, että miten laiturilla ja miten pitää pysyä, miten käyttäytyä rannoilla ja näin, niin komppaan vaan, että ehdottoman kannatettavaa, varsinkin kun meillä on niin älyttömän niukassa ne naisten vuorot. Mikä tarkoittaa sitä, että nehän sujahtaa ohi, kukaan ei edes muista, että ne on olemassa, kun niissä ei ole mitään säännöllisyyttä. Että jos niin kuin voi teiltä jotain toivoa hankkeelta, niin on myös painostusta sitten kaupungeille siihen, että niitä naisten vuoroja järjestettäisiin ylipäätään. Että kuulosti hienolta, mitä Espoossa tapahtuu, mutta meillä ollaan tosi kaukana siitä. Mutta kiitos, tosi hyvä seminaari. Kiitos paljon. Siellä Jyväskylässä on se uimakaveri-hanke ollut siellä niin kuin tytöille meneillään, niin minä kyllä pyytäisin, että voisiko joku hanke järjestää pojille kanssa uimakaveri hanketta, että jos on niin kuin järjestötyöntekijöitä ja hanketyöntekijöitä täällä paikalla, niin voisiko olla semmoinenkin jossain hankkeessa mahdollista. Saanko jossain vielä sanoa, niin itse sanoisin niin kuin sen yksittäisen asiana, että minkä muuttaisin, niin sen tietyn niin kuin epävarmuuden
että jos jotain saadaan aikaan esimerkiksi nyt Tampereella, niin on ollut tosi pitkään pysyvä naisten vuoro, ja se on niin kuin jo tosi hyvä asia, että se on viikoittainen juttu, mutta nyt on saatu niin kuin todella hyvä opetus sinne niin kuin päälle, johon olisi jatkuvasti tulossa, mutta sitten valitettavasti tähän, kun tämäkin on nyt hankepohjasta, mitä Tampereella tällä hetkellä pidetään, niin silloinhan siinä on jatkuva epävarmuus, että tuleeko se jatkumaan ja tuleeko ne seuraavat enää pääsemään sillä olemassa olevalla vuorolla enää siihen opetukseen, vaikka siellä niin kuin halukkaita olisi. Että se olisi kyllä itsellä niin kuin nyt päällimmäisenä mielessä, että ainakin niin kuin toivottavasti useampiin paikkoihin saadaan tällainen vuoro, jos sille on tarvetta ja niin kuin naisia on tulossa, mutta sitten jos se vuoro on jo olemassa ja siellä saadaan jotain hyvää aikaan, niin sitten niin kuin, tässä tarvittaisiin myös ehkä Tampereen kaupunkia niin kuin siinä, että se olisi pysyvää toimintaa, jolle on selkeä tarve lisää turvallisuutta sekä naisille, mutta sitä kautta myös heidän lapsilleen. Kiitos Selina, tosi tärkeä pointti. Tuleeko yleisöltä tai onko Sagalilla tai Matilda on vielä niin ja taisi lähteä nyt vielä pois, mutta jos ei tule enempää tästä keskustelua, niin mä oon Anne välillä vähän tässä nyt keskittynyt muualle, niin sieltä tulee, mä päästän sitten Sarkonan, niin ole hyvä Sarkona. Siis mulla on kommentti. Ja Sagalilla ensin Sarkona ensin, niin pikkuhetki jo. Okei, selvä. Kiitos ensi Mikkilistä. Ja Mikkelissä myös tosi paljon maahanmuuttajanaisia, kun he haluavat uimaopetusta, mutta pitkiä vuosia, kun naisilla ei mitään uimaopetusta Mikkelissä. Joo, siellä olisi kovasti tarvetta. Kyllä. Varsinkin nyt 2-3 vuotta, kun uusia maahanmuuttajia, tosi pitkä aika, kun täällä ei järjestänyt. Okei, joo. Ja. Välillä on ollut, mutta sitten taas on pitkiä katkoja. Vuosia. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Sagal, kerro vaan. Joo, siis minun mielestäni olisi hyvä, että uinnista tehtäisiin halvempaa ihmisille, että ne pystyvät maksamaan, koska te tiedätte, että maahanmuuttajat, että meidän kulttuuri, että äidillä on varmaan 6 lasta tai 4 lasta ja sitten uintikurssi ei riitä, että vanhemmille, eli ne maksavat lapsilta. Sitten toinen ehdotan, että uimahalleihin jaettua siis päivää, semmoisia esimerkiksi yhtenä päivänä viikossa uimahallilla jaettaisiin tasan. Esimerkiksi aamupäivä olisi varattuna vain naisille ja tytöille. Sitten taas iltapäivänä olisi varattu vain miehille ja pojille. Eli tämä malli ansaitsee jokaiselle perheenjäsenelle oma turvallisen hetken harjoitella. Ja se luo rutiini, joka auttaa koko perhettä. Eli tämä tuli minun mieleen. Eli mitä ne oppineet uintikursseissa, ne ei jää siihen vaan. Tai jos järjestöt menee taukoon, sitten ihmiset jäävät kotona. Heillä ei ole mitään muuta tekemistä. Eli sitä kautta mä olen miettinyt. Se Yrjönkadulla on niin jaoteltu silleen, että siellä on se naisten ja miesten vuoro, niin siellä on aiemmin oli maanantai, keskiviikko, perjantai naisten vuoro ja sitten oli miesten vuoro tiistai ja torstai vanhasta. Okay. Hyvä. Kiitoksia kaikista näistä kommenteista. Ja tuosta erityisesti kiitos haluan vielä
kun sanoit tuosta uimassa käymisen niin kalleudesta, niin Espoon kaupungille, joka on aloittanut tämän, että voi lainata kirjastosta uimaan, pääsee uimaan ilmaiseksi, voi lainata niin monta ranniketta, kun on perheenjäseniä ja palauttaa seuraavana päivänä ja käydä uimassa. Se on minun mielestä kyllä uimaan oppimisteko kaupungilta, koska se kokoistuu ihan kaikkiin kaupunkilaisiin ja eri taustoista ja taloudellisesta tilanteesta siis todella hyvä yhdenvertaisuusteko. Kiitoksia siitä. Mä oon sanoa, että siis chatissa on muutamia ihan hyviä esimerkkejä, vaan nopeasti ehkä nyt ennen kuin vielä laitetaan webinaari loppuun, mutta Hyvinkäällä esimerkiksi on nostettu, että on ollut koululaisten ilmaisia uinteja, ne on tosi suosittuja maahanmuuttajataustaisten lasten keskuudessa, ja siinä just tämä maksuttomuus on ollut sitten se yksi tekijä, ja samat kaverit myös käy, eli tämmöinen sosiaalinen aspekti siellä myöskin. Sitten on ollut Jyväskylän kaupungista itse asiassa, täältä tuli myöskin, että minkälaisia, siellä on nyt tulossa on uimakouluja, ja sitten myöskin uintiklinikka, joka sitten jatkaa sitä opettelua. Sieltä on nostettu tämmöisiä esiin muun muassa. Sitten tuossa kysyttiin vähän, että mistä voi hakea raha-avustusta naisten uimakoulun järjestämiseen. Se ei varmaan ole ihan yksinkertaisesti. Tuonne yritinkin vähän vastata, että sitä on nyt säätiöiltä saatu ja on kaupungit tietenkin tukenut. Sitten on ihan joitakin yrityksiäkin, nyt on meille esimerkiksi lahjoitusjuttuja on tullut ja näin, mutta ei aikuisten toimintaan on välillä vähän hankalampi saada sitä avustusta. Mutta sanoisin, että jos tässä nyt tuloksia miettii tässä näin, niin nopeasti sanon vaan, että koulujen uiniopetuksen kannalta, niin kuin esimerkiksi jos kerran se on yksi tekijä ja muutenkin lasten uimataidonkin kannalta, niin siis ihan merkittävä tekijä, että myös esimerkiksi äidit ja isät, vanhemmat osaa uida, niin se on tosi merkittävää, että heillä olisi se taito, jotta sitten he pystyisivät lasten uimataitoa tukemaan, niin kyllä mä näen, että siinä on niin kuin tämmöinen ihan selkeä se ketju, mitä kannattaa niin kuin sitten siinä perusteluina myöskin voi sillä tavalla vielä lisäksi käyttää, mutta kaiken kaikkiaan äärimmäisen hyvä keskustelua ja sitten hyviä, toi on tosi mielenkiintoinen ja varmasti Antosa toi selvitys ja siitä saadaan paljon semmoista irti, mitä voisit hyödyntää vaikuttamistyössä myöskin siihen, että tulee yksityisimpiä tiloja halleihin ja siis kaikkea tätä muuta, mitä voidaan tehdä ainakin SUHin puolelta. Mutta mä kiitän osaltani tästä nyt. Mutta tämmöisiä muutamia nostoja tuolta chatista. Kiitos paljon. Ja tosiaan säätiörahoitusta on Pinnola-hankekin saanut kyllä, mutta se on monesti myös nuorille ja lapsille suunnattu, ei miten niistä tuista. Ei ole niin helppo aikuisille saada. Oli kiva ja kiitän kaikille, jotka tulitte paikalle kuuntelemaan ja tervetuloa ottamaan yhteyksiä meihin ja SUHiin nyt tulevan kesän tiimoilta ja tosiaan sitä vesiturvallisuuslähettiläitä yritetään sitten jossain vaiheessa kouluttaa ja niin kuin näihin yhteisötapahtumiin niin saada sitä niin kuin työntekijöitä sitten siihen vapaaehtoisia tai muita niin sitten avuksi siihen niin kuin vesiturvallisuuden ja vesipätevyys niin kuin asioiden niin kuin eteenpäin viemiseksi sinne yhteisöihin, että olkaa helposti yhteyksissä meihin. Ja loppuraportti ei ole vielä valmis, mutta pyritään ennen toukokuun loppua saada se teille sitten ja varmaan tämä webinaari sitten myöskin. Niin Sakal, sulla oli vielä yksi pointti. Joo, yksi asia tuli mieleen. Sille, miten tavoitamme ihmiset esimerkiksi siis postin kautta. Eli meidän pitäisi lähettää selkeitä esitteitä suoraan koteihin, aivan kuten mainoksia tai sanomalehtiä. Sitten kun tietoja uimahallin vuoroista tai uimakouluista tulee suoraan postilaatikkoon, eli ihmisten on helpompi lähteä mukaan ja haluaa osallistua kasvaa. Oikeastaan on siis yksi suuri asia, että ihmiset saavat heti tietoa, kun on paperi edessä, ja siinä on puhelinnumero ja verkkosivu, missä ne voi ilmoittautua, se helpottaa oikeasti. Sama vähän kuin Afra sanoi, että se paperitiedotteen niin kuin merkitys saattaa olla niin kuin maahanmuuttajaperheessä
kuitenkin vielä, niin kuin, että se olisi vielä voimissaan se paperitiedottaminen niin kuin tärkeydessä. Ja helpompi Joo. siitä nähdä, kun sieltä hakea se netistä se tieto. Kiitos kovasti näistä. Me jatketaan. Toinen vielä yksi. Joo. Siis toinen juttu, missä voi ainakin löytää, eli muslimilaiset taustat, eli moskeja siinä on siis imaami on siellä ja hänkin voi levittää nämä tiedot. Esimerkiksi päiväkoti tai puistoon tai perhekahvilaan, noita paikoissa on hyvä viedä semmoisia lappuja tai jotain. Hyvä pointti. Niin Helsingin kaupunkihan aikoinaan teki ihan niin kuin säännöllisesti yhteistyötä niin kuin, noiden rukous- ja muslimiyhteisöjen kanssa ja vei sitä tietoa. En tiedä, onko enää ollut viime vuosina, mutta sekin on niin kuin tärkeä varmaan kanava. Joo, ja näitä ainakin päiväkodissa on erilaisia ihmisiä siellä. Joo, hyviä pointteja. Se niin kuin tosiaan yllättää, että se, tai niin kuin vähän siihen digikuplaan jotenkin vähän nyt tässä kai sitten vähän harhautunut, että luulee, että se menee sitä kautta kaikille, mutta eipä se mene niin. Ei mene. Koska itse olen päiväkodissa työntekijä siellä. Tiedät sen hyvin. Mutta näitä voidaan sitten kerätään siihen vielä, katsotaan sitten, että laitetaanko siihen raporttiin. Tosiaan siitä on se ensimmäinen versio on kirjoitettu, mutta täytyy sitä tilastodataa siinä vielä tarkennella ja sitten toi haastattelujen osuus, niin vaikka siitäkin on jo versio, niin miten se sinne väliin laitetaan ja miten se saadaan sitten, niin siinä on vielä pientä tekemistä. Mutta niin perästä kuuluu sitten teille ja lähetetään tämä taltiointi sitten ja laitetaan, on saatu esittäjiltä ainakin lupa laittaa myös nettiin, niin että voitte sitten sieltä käydä katsomassa ja jakaa sitä muillekin. Oikein hyvää. Onko tässä nyt loppusanat? Oikein hyvää illan jatkoa kaikille. Pysykää pinnalla. Ja kiitos kaikille hyvästä työstä tämän asian eteen ja jatketaan siitä. Kiitos, moikka. Moi moi. Moi moi. Kiitos, moi moi. Kiitos, moi.